Keskivartalon hallinta 3. Oppilaan ohjaus. Käy kylki kyynärnoja-asentoon. Koukista polvet 90 asteen kulmaan ja aseta vapaana oleva käsi lantiolle. Katso, että linjaukset ovat kunnossa. Pää ja polvi samalla linjalla sekä olkavarsi ja kyynärvarsi samalla linjalla. Jännitä keskivartalo kevyesti uloshengityksen aikana. Kohota lantiota ja säilytä keskivartalon jännitys. Älä päästä vartaloa kiertymään missään liikkeen vaiheessa. Käänny toiselle kiljelle ja toista liike. Käy kylki kyynärnoja-asentoon, koukista polvet 90 asteen kulmaan ja aseta vapaana oleva käsi lantiolle. Muista linjaukset, pää ja polvi ovat samalla linjalla sekä olkavarsi ja kyynärvarsi ovat samalla linjalla. Jännitä keskivartalo kevyesti uloshengityksen aikana. Kohota lantiota ja säilytä keskivartalon jännitys. Älä päästä vartaloa kiertymään missään vaiheessa.